Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on semmoinen marja. Marjat on monesti hyviä ja tärkeitä ja meidän terveyden kannalta semmoisia asioita, että meidän kannattaa ottaa huomioon, että niitä kannattaisi syödä. Ei tietysti myrkyllisiä marjoja, mutta siis hyviä marjoja. Ja nyt on monissa tutkimuksissa todettu, että puolukka on erityisen hyvä. Marja vähän, sanotaanko joidenkin mielestä liian vähän tämmöinen kitkerä, voimakas makunen. Mutta sitähän voi monella lailla tehdä sen niin kuin sellaiseksi, että se maistuu vähän kunkin maan mukaan paremmalta. Mutta puolukalla on todettu ihan, että se vaikuttaa tähän rasvamaksaan. Ja ylipäänsä siis estää tai on hyvä tehokas keino lihomisen välttämiseksi. Eli jos puolukkaa syö, pitäisi joka päivä mielellään syödä joku semmoinen riittävän suuri annos. Puolukka on niin voimakasta, että ei sitä varmaan nyt ihan mielettömästi kukaan jaksakaan syödä. Mutta ei ole todettu, että siinä sinänsä on haittaa, vaikka sitä puolukkaa vähän enemmänkin söisi. Eli puolukkaa eikä juolukkaa. Se juolukka ei ollut terveellistä ollenkaan. Eli pari desilitraa päivässä on se suositus tätä puolukkaa. Ja se estää siis ei vain rasvamaksaa, lihomista, vaan matala-asteista tulehdusta elimistössä. Ja sitähän sieltä luonnosta saa ja kun käy poimimassa, niin saa raitista ilmaa ja muutenkin liikuntaa. Eli toisin sanoen, monesti me käytämme lääkkeitä silloin, kun löytyisi ihan luonnollisiakin aineita, luonnosta saatavia marjoja tai jotain muuta, tämmöisiä luonnon omia aineita, niin ne monesti auttavat jopa paremmin kuin lääkkeitä. Niillä ei yleensä ole sivuvaikutuksia samassa määrin. Mutta tämä on vaikea, koska lääketeollisuus ilman muuta kaikkialla ajaa lääkkeitä ja luonnon tämmöisiä aineita, niin niitä koko ajan kyseenalaistetaan. Tämmöinen koululääketiede pitää niitä enemmän tai vähemmän tämmöisenä humpuukina, että niillä ei ole sitten näyttöä, mutta kyllä esimerkiksi puolukan vaikutuksista on näyttöä, mutta koska se, että sä ostat puolukkaa tai keräät puolukkaa ja syöt sitä, niin se lääketeollisuus siitä millään lailla saa etua päinvastoin, jos sun terveys on. Pitää muistaa nyt se lääketeollisuuden näkemys on se, että mitä sairaampi sä oot, mitä enemmän sä tarvitset lääkkeitä, niin sen parempi lääketeollisuuden kannalta. Jos sä voit hyvin, ehkä tarvitse lääkkeitä, niin lääketeollisuuden kannalta se on huono asia. Jotenka lääketeollisuuden kannattaa pitää lääkeriippuvuutta yllä ja sitä tilannetta, että ihmiset käyttää lääkkeitä, mutta eivät välttämättä parane. Ja missään tapauksessa sellaisia luontaistuotteita esimerkiksi, jotka saattavat ja auttaisivat paljonkin ihmisten hyvinvointiin, niin jos ei niistä lääketeollisuus hyödy mitään, niin ei se halua niitä promotoida. Ja se näkee, että apteekeissakin alkaa olla hyvin vähän enää luonnonlääkkeitä. Tietysti osa niistä onkin niin, että ne ei vaikuta välttämättä. Ja sen takia pitäisi olla tutkimusta ja semmoista luotettavaa tietoa, mitkä vaikuttaa. Ja niitä kannattaisi sitten promotoida. Yksi on tosiaan tämä puolukka. Sillä on ihan hyviä vaikutuksia. Kiitos teille ja tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään, kommentoikaa, näyttäkää yläpeukkua, jos siltä tuntuu. Ja miettikääpä tätä asiaa ja antakaa sen vaikuttaa omiin valintoihin. Eli siitä vaan poimimaan puolukoita tai ostamaan puolukoita kaupasta tai mistä sitten ostattekin. Mutta ennen kaikkea käyttäkää nyt sitä puolukoita. Ja nimenomaan, että ne on oikeita tämmöisiä, että ne ei ole jollakin säilöntäaineilla pilattuja puolukoita, niitäkin on. Eli tärkeää on, että olemme näiden terveiden elämäntapojen, mutta myöskin terveiden
terveellisten luonnontuotteiden käyttäjiä. Kiitos oikein paljon ja tilatkaa kanava, ei maksa mitään, kommentoikaa, yläpeukkoa voi näyttää ja levittäkääkin tätäkin videota, että mahdollisimman moni löytäisi tämän terveellisen ruokavalion myöskin elämäänsä. Kiitos paljon. Hei hei!